Nyt on taas aika harjoitella. Otetaan se keppi. Katsotaan se oteleveys ensin. Tulee tuohon lantion kohtaan. Nostellaan vähän polvia. Kepin ei saisi lähteä tuonne alas. Se pitää pysyä tuossa lantion taitekohdassa pikkusen tuon häpyluun tuossa yläpuolella. Vedetään hartioita taakse alas. Tunnustellaan, että se on siinä lantion taitekohdassa. Hyvä. Voidaan aloittaa. Ensin otetaan se happi. Vedetään hartiat taakse, alas. Kunnon jännitys keskivartalo. Joustetaan vähän kyykkyhy. Tunnustellaan, että se keppi pysyy, tanko pysyy oikeassa kohtaa. Lantion taitekohdassa pystytään nostamaan jalka. Sitten rentoutetaan. Sitten uudestaan sama juttu. Otetaan happi. Hartiat taakse alas. Keskivartalojännityksiin. Ja vähän joustetaan. Tunnustellaan, että se pysyy siinä lantion taitekohdassa. Ja sitten rentoutetaan. Sitten uudestaan happi. Hartiat taakse alas. Keskivartalojännityksiin. Joustetaan alas. Pikkusen tunnustellaan. Pysyy siinä lantion taitekohdassa. Kädet ei mene koukkuun joustaessa, polvia nostaessa. Ja sitten rentoutus taas. Ja joka kerta pitää keskittyä mitä tekee. Eli pitää yrittää tehdä mahdollisimman hyvin. Tekniikasta ja tekemisestä tulee just sen näköistä, kuinka siihen keskittyy. Eli jos keskittyy sillä että no mä nyt teen vähän tänne päin, niin sun tekniikka muodostuu sellaiseksi, mikä on vähän sinne päin. Jotenkin keskittää jokaisen toistoon hyvin. Esitetään happi, hartiat taakse alas, keskivartalon kunnon jännitys. Sitten koittaa joustaa, vähän tunnustellaan, se pysyy sinne lantion taitekohdassa. Polvia ylös. Kyynärpäät on koko ajan suorana, ei yritä koukistua. Hartiat on takana alhaalla ja sitten pieni rentoutus. Yes. Sitten taas happi, hartiat taakse, alas. Jännitys keskivartaloon. Jalkoja vähän koukkuu. Tunnustellaan, se pysyy siinä lantiolla. Polvia ylös. Kädet pysyy suorana, kun nostellaan polvia. Se on hyvä siinä. Ja rentoutus. Ja sellainen vinkki, että jos katsotte kännykältä, niin jos te vaan saatte sen kännykän tuohon suoraan silmien korkeudelle, niin se olisi paras. Niin asento pysyisi sellaisena, että teillä on pää ja katse suoraan eteenpäin, mitä tullaan harjoittelemaan sitten näissä varsinaisissa nostoharjoituksissa myös. Eli se, että se katse on suoraan eteenpäin. Ja jos se kännykkä nyt video pitää olla tuossa jossain alempana, niin pyrkikää siihen, että katsotte suoraan eteenpäin ja sitten kuuntelette nämä ohjeistukset siinä kohtaa. Paitsi sitten, jos teidän täytyy nähdä tämä suoritus, miten näitä tehtiin, niin silloin toki voitte katsoa, mutta pyritään siihen, että aina katse on tonne eteenpäin. Sitten happi, hartiat taakse, alas, keskivartalojännityksiin. Ja vähän joustetaan sinne kyykkyä kohti ja nostellaan polvia sitten. Tunnustellaan, että kädet suorana. Keppi pysyy tuossa lantion alueella. Eli tämä harjoituksen pointti on tässäkin, että me pidetään koko ajan tätä keppiä sillä oteleveydellä, se pysyy oikeana oteleveytenä. Ja tarkistetaan joka välissä, että se oteleveys on oikea, koska välillä joku saattaa ruveta kutittaa nenää ja pitää vähän pyyhkäistä ja sitten se käsi onkin vähän kapeammalla ja sitten se ei olekaan oikein. Sen takia tarkistetaan joka välissä, että varmasti joka toista tehdään niin, että se keppi on oikealla leveydellä. Ja sitten kun se oteleveys on ollut tarpeeksi paljon, niin kuin tässäkin nyt joku, mullakin ajastimenä on se 7 minuuttia, tästä videosta tulee varmaan noin 5 minuutin pätkiä näistä harjoituksista, niin
on 5 minuuttia pidetty oikealla oteleveydellä sitä keppiä, mikä jää sitten muistiin. Sen lisäksi, että noin rytmitykset, hapet ja hapenottamiset ja hartioiden jännittämiset sun muut tulee rutiiniksi. Sitten otetaan taas happia, hartiat taakse alas, kädet on suorana keskivartalojännityksiin. Kokeillaan nostella niitä polvia, vähän kyykkyä kohti. Tunnetaan, että se keppi on siinä lantiotaitekohdassa, vähän kumarrosta. Se on oikeassa kohtaa silloin. Ja sitten lepoa. Vielä ehditään yksi tehdä ennen kuin mun ajastin lyö päälle, että pitää stopata. Sitten nyt otetaan happia, hartiat taakse alas, keskivartalon jännitystä. Sitten koitetaan joustaa vähän alaspäin, kokeillaan nostella sitten polvia, tehdään pieni kumarrus. Hyvä. Tanko pysyy oikeassa kohtaa. Yes. Sitten leipää. Ja jos olet hyvin keskittyneesti tehnyt nämä kaikki toistot tässä videossa, niin ne tiedot välittyy tonne ja se jää hyvin muistiin aivoihin. Ja sitten ne harjoitteet tälle liikkeelle niin on mulla sitten tuolla, kuinka monta kertaa näitä kiertoja tehdään ja näin poispäin, niin sieltä saatte sitten ne ohjeistukset. Käytännössä reeniohjelman, millä tämän tekniikan sitten oppii. Eli seuraavaksi sitten me ruvetaan menemään asioissa aina eteenpäin pala kerrallaan. Mutta viikon aikana pitää tulla tietyn verran toistoja. Ja nämä tulee olemaan tällaisia lyhkäisiä pätkiä, että teidän sun on helppo ottaa ja vaikka yhtäkkiä se 5 minuuttia tehdä yksi tällainen harjoitus. Se on helppo vaikka siinä kun menee pihalle, laittaa auton käyntiin ja ravaa tuulilasit ja tekee 5 minuutin pienen jumpan, niin lasit on sisältäkin sulana. Jos nyt talviajasta puhutaan, niin siinä välissä kerkeää tehdä. Ei ole pakko olla mikään reenivaatteet. Tämä harjoituksen pystyy tehdä ihan haalarit päälläkin. Yes.